Niin, nyt ollaan Bulgariassa ja muutama arpakin löydettiin tuolta. Tota, aloitetaan, katsellaan nähdä näitä bulgariaisia rahoja, eli rahayksiköhän siellä on leva. Eli tässä on yhden levan korikko, yksi lev. Siellä on takana tommonen pyhimys joku. Joku pyhimystyyppi. Sitten senttejä vastaavat, siellä on slotinka ja siinä on nyt 1-50 löytyy vielä myöskin 2 ja 2 ja 10 slotingan kolikkoa. Näissä on kaikissa tämmönen heppamies täällä takana. Ja nää tietty totta kai joka resusta pitää ottaa talteen yhdet kolikot muistoksi. Mut sit siihen arpaasi, eli tadam. On tämmönen makso 2 levaa. Eli 1 eukan. Suurin piirtein, eli yksi leva on 56 senttiä suurin piirtein, mutta suurin piirtein saa euroina, kun jakaa 2 vähän lisää päälle. Eli täältä voi voittaa rahaa, sitten voi ottaa ihmisten taloa. Ja nettisivujen mukaan yksi talo oli jo mennyt, kun nainen oli voittanut sen. Täällä on vielä toinen mahdollisuus voittaa talo. Sitten siellä on Toyota Yarista ja Toyota Land Cruiseria. Näitä on muuten ylipäätään Toyota ihan hirveästi. Varsinkin noita Land Cruisereita täällä Bulgariassa näkyy. Mutta täällä on tiet tosi huonossa kunnossa, että moottoritielläkin oli kuoppia. Ja sitten siellä on vielä matkaa. Sitten täällä on jonkunnäköinen TV-peli, että pääsee telkkariin. Voi voittaa ilmeisesti 2 miljoonaa levaa ja sitten joku yllätysarvonta hässäkkä vielä, mutta se selvinnee, kun sieltä raaputellaan, että mitä tota noin se tuo sanoo. Toisella puolella on voitot, eli ainakin siellä on nyt se 1 Toyota Land Cruiser ja 7 Toyota Yarista. Sitten on 50 matkaa Roomaan tai Pariisiin. Sitten toi on varmaankin se, niitä on 2 niitä taloja ja sitten on rahasummia, mitä siellä on. Ja tosiaan pienin, mitä voi voittaa, niin on tosiaan 1 eukan voitto tuossa. Ja isoin, mitä voi voittaa, on niinku 50 000 eukkaa. Ja sitten täällä on näistä peleistä, että 3 taloa tai 3 avainta ja 3 symbolia ja 2. Aika hyvin täällä on kuoliset ohjeet. Joo. Katsotaan täältä, kun lähdetään raaputtelemaan, että tänään mäkin kerrankin raaputellaan järjestyksessä. 4. Pitänyt olla samuja. Joo, ja sitten mun mielestä niin tässä oli tosiaan 2 erillistä peliä. Peli 1 ja peli 2. Eli ei auta, vaikka oli 52 eri peleillä. Joo, no katsotaan. Sitten katsotaan, voitetaanko taloa, aletaanko täällä käymään vähän enempikin. Hyvältä näyttää. Ai, tuli lamppu vain. Ei joku hylly. Hella. Avain. Ei kuule nyt voitettu taloa. Tuli vaan kodinkoneita ja Ikean kalusteita. Tulisiko edes auto? Ja taas tulee joku auto. Täällä piti olla 3, eli ei tullut Land Cruiseria. Akku. Logo. Toinen akku. Ei saatu ilmasta akku. Ai. Silleen vähän tylsä, että se on sitten heti tietää. Joo. Yhdestä kerrasta. Tuo vähän valehtelee toi kuva, kun tuossa pitäisi olla kuoppia tuossa tiessä. Tämä on vähän mielestäni semmoinen, että tätä pitäisi niinku raaputtaa niinku näin. No ei päästä kyllä ulkomaillekaan. Ei päästy.
Hyvin pitänyt olla kaksi tommoista lokua. Hyvin on jaksanut keksiä näitä muita symboleita tänne. Siitä kyllä pisteet. Joo, katsotaan sitten. Älä pidä kynttä siinä, tätä ei saa. Tällainen ei, mä sitä raaputa. No niin, hyvä. Niin, täällä on tosiaan tämmönen, että ne jotain ei saa raaputtaa. Vaan vanhimmat katsojat muistaa, Suomessakin oli ennen toi. Joo, ennen vanhaan oli. Ja. Että ei saaneet. Se oli pienenä jännä. Aina jos sitten sattui olemaan, että vanhemmat oli ostanut arvon, missä ei tullut voittoa, niin se oli sitten kiva, kun sai raaputtaa sen. Joo, vaikkei olisi saanut. Niin. Okei. Okay. Mitähän tää nyt meinaa? Tää nyt ilmeisesti sit on se joku... Joo. Tässä pohjassa selitettiin, mitä me käännettiin niitä, niin... Tää... Joku lisäarvonta juttu siinä. Puhelinnumero, mihin pitää selittää tää koodi. Ja sitten sen pohjalta kai harkoa, ketkä pääsee tuohon televisiopeliin sitten mukaan. Jos täällä olisi ollut se televisiosymboli, niin me oltaisiin automaattisesti päästy siihen televisio-ohjelmaan. Että kaittaa vähän niin kuin Suomellakin on. Suomessakin on veikkauksen arvonta on se, että palautetaan niitä arvoja arvotaan. Niin tämä on vissiin vähän sama homma. Suomessa se on sen takia, kun niiden pitää lain mukaan palauttaa se tietty prosentti voittoina. Ja kun niitä kaikkia ei aina lunasteta, niin siksi se lisäarvonta on, että ne päästään siihen 70 vai mitä se on. Mutta semmoinen. Ei tullut voittoa. Ei tullut niin voittoa tällä kertaa.